No niin, kaverit, ja nyt me pelataan uutta peliä nimeltään Ratchet & Clank Rift Apart. Nyt pelataan tätä. Mulla on pleikkari vitonen ja aloitetaan Ratchet & Clank Rift Apart peli. Mä en oo ikinä pelannut tätä. Aatas puhutaan suomea! Saankohan me tähän tekstitykset? Ei, vaan tuo. Mikko on itse asiassa pelaamassa. Joo. Enkä pois mustekala. Kuka hän on? Isäs. No niin. Oho. Täytyy mennä. Tässä se auttaa sut kotiin. Sama koko sopii kaikille, joten sen pitäisi. Kiitos. Oho! Siinä on meidän Ratchet. Eikö susta ole vähän outoa, että juhlitaan meitä? Tai siis, ei ole tehty mitään sankarillista vuosiin. Mitäs mitä pidetään vanhana juttuna? Mitä jos me ollaan vanha juttu? Onneksi ei tehdä mitään sankarillista. Ellei hymyä ja vilkuttamista. Ja siinä on Clank. Kid ja joku ukkeli. Et se ukkeli on ruostettu. Näin siinä kävi.
Näin siinä kävi. Laatikoita! Vähän wow. Aivu. Blarkst! Mitä ottais tohon tulee ammuslaatikko? Ketä noin jo? Peitä reiä. Mihin se yks meni? Mihin se yks meni? Tipahtiko se? Tätä jää. Kuori vähän pelkää. No kokeillaan tätä. Oho! Toi oli virhe! Toivottavasti kyse ei ole lahjastasi. Meidän on päästävä paraatireitin kärkeen. Vittu. Tervesti. Tämä ei taida kuulua. Oo, magneetti saappaat nyt käyttöön. En tiedä kuka on. Tohtori Nefarious. Eläkkeellä Nefarious? What? No siellä Havaijilla ottaa naisten kanssa. Hiljaa, mä kuvaan. No niin. Ruostepete. Au, pois. Suuren kellon arvoitus. Voimme liitää tästä yli. No. Tosta senkin kelmi. Halppis kelmi, halpa halli kelmi. Et tule tänne senkin miekka kelmi. Au, oi sattu. Kelmiä tulee täällä. Nyt räiskitään. Noo, öl. Noo. Sinä vielä. Selvä. Selvä, että sinä määrä. Se tuhoutuu ihan kohta. Jee!
Oi vahinko. Mikäsköhän se on? Olin valmistellut puheen, mutta koska tapahtumaamme näköjään hyökätään, menen suoraan asiaan. Ratchet, en tiedä missä olisin ilman sinua. Olet läheisin ystäväni ja tiimitoverini. Ja olet luopunut paljosta. Korjasin dimensionaattorin. Nyt voit matkata ulottuvuuksissa ja etsiä perkeisi. Voi sinua, minä... Mikä? Tohtori Nefarious! Onko sillä joku vitsi ruohaleikkuri ase? We're going down! So long, suckers. Hello, Quark. Oh no. Yes, let's go. And I will be a camera. Quark. Lisää kelmejä, minkä myis! Etti puuta mua, heti hullu! Hullu! Miks me voidaan ottaa niitä aseita? Noniin! Ne päärimys, siitä saat! Törmätään! Nähdään seuraavassa videossa. Moro!